toi jääkaappi, jos se on vaikka kuuma, niin tää lämpötila voisi vähän niinku mennä kylmemmäksi. Hammasharja ja kosketus. Et kun sä kosketat sitä hammasharjaa, niin sitten tulee... Jos kun sä otat sen käteen, niin sitten se alkaa pystyä puhaltaa. Ei vaan niinku kaksi sekuntia sitten. No perus skeittivalta. Eli sitten kun sä nouset sen päälle seisomaan, niin sitten se lähtee menemään kovaa. Tietokoneesta ja puhelimesta tulee katsoa, missä se on.